Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista. Tervetuloa sähköautomiesten pariin. Tänään on jakso, jossa käsitellään latausinfraa ja paria mielenkiintoista yritystä siihen liittyen. Janne ei valitettavasti ole mukana työkiireestä johtuen, mutta mennään sitten itse asiaan. Meillä on vieraina tänään Juustoportin markkinoinnista vastaava johtaja Niklas Keskikasari. Tervetuloa. Kiitos, mukava olla täällä. Ja sitten meillä on Recharge Infralta maajohtaja Sami Saarilahti. Tervetuloa. Kiitos. Hyvä saadakin vähän updateja Rechargen osalta, koska siitä on lähes vuosi, kun me viimeksi näistä jutuista turistiin. Mutta voitaisiin aloittaa tästä Juustoportista. Kerrotko, Niklas, ihan lyhyesti, että Juustoportista yrityksenä, jotta kaikki kuuntelijat varmasti tietää, että mistä me puhutaan. Okei, eli Juustoportin juuret on 1966-luvulla, jolloin alettiin tekemään maatilan yhteydessä leipäjuustoa. Sitten mun vanhemmat, eli Timo ja Marjo, meni maamieskouluun ja teki fiktiivisen lopputyön. He halusivat perustaa tien varteen tämmöisen juustokahvila. No, tätähän sanottiin, että on aika korkealentoinen idea, mutta he kuitenkin päättivät tehdä tämän niin kuin vuonna 1989. Ja silloin Juustoportti Jalasjärvi sai alkunsa. Ja siitä edelleen ollaan samalla tiellä. Nykyään meillä on 5 tämmöistä liikenneasemaa ja sen lisäksi meillä on 2 meijeriä Jalasjärvellä. Ja Kuopiossa sitten kasviskalleria, joka valmistaa esimerkiksi vegeruokaa. Okei, tuo onkin mielenkiintoinen taustatarina. No, mikä näistä Juustoportin liikenneasemissa sitten on idea ja mitä ne tarjoaa asiakkaille? Juustoportin liikenneasemat, me yritetään etsiä niihin semmoisia paikkoja, että ne olisi isojen teiden varsilla siinä, missä ihminen ajaa pitemmän matkaa kerralla. Esimerkiksi jos me mietitään Vaasa-Tampere väliin, niin me ollaan siinä kohtaa puolessa välissä. Ja meidän tehtävä on siellä olla se parempi taukopaikka ja tarjota siellä kauppa. Sitten meillä on aina kauppa, herkkukauppa, linjastotuotteita sekä sitten vielä ruokaa. Ja sieltä löytyy alakarteen ja lounaspöytä. No, itse on tullut pysähdyttyä itse asiassa aika montakin kertaa siellä Jalasjärvellä ja Mäntsälässä lounaalla ja samalla vähän latailu autoakin siinä. Mitä sä ajatko sä, Niklas, itse sähköautoon? Meillä on itse asiassa aika lailla tämmöinen tilanne, että omistajaperheessä niin kuin sähköautot lisääntyy kovaa vauhtia. Me ollaan vielä haluttu, että meillä on eri merkkisiä sähköautoja. Ja se auttaa meitä sitten ymmärtämään, että mitä se oikeasti on se tilanne, että kun sä huomaat, että alkaa vettä tulemaan enemmän ja sun range sulaa siinä kilometri kilometriltä. Ja se fiilis, että sä tiedät, että okei, mä pysähdyn nyt tuossa, koska siinä on laturit, niin se helpottaa meitä ymmärtämään, että minkälaisia asioita sähköautoilijan päässä liikkuu. Joo, se on erittäin hyvä lähestymiskulma siihen. Saako kysyä, minkä merkkisiä autoja teillä perheessä on? Meillä tällä hetkellä on Tesla ja nyt meillä on Polestari, tai mulla on Polestari itsellä ajossa. Ja sitten sieltä on tulossa vuodenvaihteen jälkeen vaihtuu seuraava automerkki. Kerro ihan yhdellä lauseella fiilikset Polestarista. Polestarista? No, mä siirryin Volvosta siihen autoon ja kyllä se niin kuin oli helppo loikka, että ohjauspaneelit ja muut on samankaltaisia. Mielenkiintoinen uusi automerkki. Samoilla fiiliksillä itsekin on kyseisestä brändistä. No, nyt kun ollaan käsitelty tämä teidän sähköautotilanne, niin minkä takia Juustoportti lähti mukaan tähän sähköautojen latausinfran rakentamiseen? No, me ollaan aina oltu sillä, että me mielellään adaptoidaan kaikkea uutta. Ja sitten me sitä niin kuin katsottiin, että kyllä näistä sähköautoista varmaan oikeasti tulee kova juttu, ja se oli silloin, kun se ei ollut joka paikassa kaikkien ihmisten huulilla. Joo. Ja siinä sitten lähdettiin miettimään, että okei, tämä on tulevaisuuden maailmaa, ja että parempi tässä on niin kuin olla etukenossa kuin sitten, kun se on kaikilla. Ja lähdettiin sitten katsomaan, että mitä tässä tulee, ja nyt niin kuin näyttää, että valinta on ollut oikea. Ehdottomasti. Ja mulla on itselle jäänyt mieleen Jalasjärveltä hyvin se, että kun siinä aikoinaan Superilla pysähdyin todellakin monta kertaa vuosien saatossa, niin mulla oli yleensä vakio paikka mennä istumaan siellä lounaan ajaksi siihen näytön eteen, mistä näkee ne aurinkopaneeleille tuotot. Siellä on seinällä on näyttö, mistä näkee, että paljonko sitä energiaa on taivaalta tänään saatu, ja se on myös hieno homma, että siellä on näitä aurinkopaneeleita. Dikkaan siitä, iso plussa tästäkin. No mitä nämä latauspisteet sitten on vaikuttanut tai on ehkä muuttanut teidän toimintaa? Tietystihän se ensinnäkin on tämä infravaatimus. Sehän tuli meille, että miten tämä saadaan onnistumaan. Että sinne vaaditaan kuitenkin jytkykaapeli ja kaikkea muuta.
Mutta nehän on asioita, mitä vaan niin kuin sitten ratkotaan. Sen jälkeen niin kuin mietitään sitä, että okei, nyt meillä pysähtyy ihmisiä, jotka ei ehkä ole meillä muuten pysähtynyt, tai sitten vaan katsoo, että me ollaan hyvässä paikassa tämän latauksen suhteen. Ja silloin alkaa tavallaan, niin kuin, että ihminen saa sen auton ja piuhan kiinni, ja sen jälkeen meidän täytyy pystyä tietyllä tavalla viihdyttämään häntä. Että on se sitten 20 minuuttia tai 40 minuuttia. Ja siitä alkaa niin kuin se meidän show, että me ollaan niin kuin mietitty, että jos sä pysähdyt 20 minuuttia ja usein ihminen yhdistää siihen oman ruokataukonsa, sitten me todettiin, että täytyy olla nopeata syömistä tai vaikka 10 minuuttia, eli me luotiin viime kesänä vaikka tämmöiset paniinit ja sänärit, jotka on lämpimiä, nopeasti syötäviä, paikalla tehtyjä. Ja tavallaan niin kuin se tuo uudenlaista kuluttajakuntaa, ja sitten me uskotaan siihen, että esimerkiksi tänään Research, joka meidän kanssa on samassa paikassa kuin Tesla, eli tehdään isoja keskittymiä, jolloin voi olla varma, että meiltä sitä virtaa saa ja sitä saa tehokkaasti. Joo, toi on semmoinen pointti, mitä itse arvostan, koska mieluiten mä menen semmoiseen paikkaan lataamaan, että mä voin olla varma, että mä saan sitä virtaa. Et jos vaihtoehtona on yksi laturi yhdelle autolle tai sitten suurempi määrä, niin se varmuus voittaa sen yhden laturin lokaation aivan varmasti. Ei tarvi arpoa ollenkaan. No nyt kun noi Kempover-laturit on käsittääkseni tulossa jokaisen 5 juustoportin pihaan juurikin Richardsin toimesta, ja nyt ekana lokaationa on tämä Kuopio, joka aukeaa muuten tänään perjantaina 19. päivä marraskuuta 2021. Millä aikataululla laturit nousee muiden juustoporttien pihoihin? No mä voin kommentoida tätä Richardsin puolesta, että meillä on vakaa tahtotila ja usko siihen, että vielä tämän vuoden aikana saataisiin ainakin muutama juustoportti lisää toteutettua. Jos ei kaikkia, niin loput sitten ensi keväällä. Silloin varmaan puhutaan niin kuin Q2, eli huhti-kesäkuun ja ajanjaksolta johtuen siitä, että sit kun tulee lumet maahan ja routa, niin silloin on hankalampi tehdä asennuksia. Aika huikea rytinä, jos reilussa kuukaudessa 3 lokaatiota riipastaan pystyyn. Erittäin kunnioitettava tavoite. No, tämä seuraava kysymys on semmoinen, mihin mä kyllä osaan arvata jo vastauksen, mutta kysyn silti. Tämä on siis Niklakselle. Teillä on Teslan superchargerit jo Jalasjärvellä ja Kuopiossa. Onko näitä tulossa lisää? Meillähän on valtava toive, että niitä lisää tulisi. Mutta sitten kun saadaan asioita valmiiksi ja muuta, niin me kyllä tiedotetaan siitä. Tuli juuri sellainen vastaus, mitä odotinkin. Hypätään sitten aiheeseen Recharge Infra. Sami, kerrotko vähän, minkälainen tilanne teillä on tällä hetkellä tämän suurteholatausverkoston kanssa Suomessa? Sanoisin, että aika suhteellisen hyvä tilanne. Olemme pystyneet avaamaan nyt aika kiitettävällä tahdilla niin useita uusia lokaatioita. Ehkä en nosta yksittäistä kohdetta esiin, mutta kokonaisuutena niin Lappi on niin kuin maantieteellinen alue, mistä on aiempina vuosina tullut aika paljon palautetta, että on se huutava pula, niin ainakin merkittävä pula, vika ja erityisesti suurteholatauskapasiteetista, niin myös sinne puolelle on nyt saatu useita uusia paikkoja, mistä nyt sitten latausmahdollisuus löytyy. Se on hypännyt hyvin silmille se latausverkosto nyt Facebook-ryhmässä. Sinne vähän niin kuin voi sanoa, että kerran viikossa on postattu, että taas on uutta laturia auki. Ja tälläkin viikolla sellainen postaus vähintään yksi on nyt sitten tulossa. Mitä sitten jatkonäkymät? Pysyykö tämä nykyinen rakentamistahti yllä? Mä sanoisin, että muutaman vuoden vielä pysyy nykyisellään, jollei jopa vielä kiihdykin. Ehkä niin kuin laajemminkin, niin musta on myös selvästi nähtävissä, että myös muut toimijat, kun me ovat nyt selkeästi kiristäneet tahtia ja entistä suurempia niin kuin lataustoteutuksia, pika- ja suurteholatausta ja myös useita lokaatioita, että kyllä niin kuin mun mielestä Suomessa on nyt aika hyvä tekemisen meininki latausinfan osalta, niin Richardsin kuin muiden toimijoiden suhteen. Joo, on täysin samaa mieltä tästä asiasta, mutta minkä kokoisia latausalueita on odotettavissa jatkossa ja kuinka nopeata latausta? Entistä suurempia latausalueita. Se on ihan selvä. Kyllä meidänkin minimi
ellei nyt ole aivan sitten poikkeusta, on semmoinen lokaatio, mikä halutaan tehdä, mutta sieltä ei kerta kaikkiaan löydy kuin pari ruutua. Mutta minimi, mitä halutaan tehdä, on 4 ja mielellään mennään siitäkin jo isompiin, eli 6-8. Ehkä Suomessa nyt ei vielä tällä hetkellä 8 isompaa olla valmiita tekemään, mutta joka tapauksessa kyllä trendi on selvä. Ja tässä aiemmin jo keskusteltiin Niklaksen kanssa siitä, että kuinka uskotte, että tämmöinen iso latausalue, niin se on jo niin kuin psykologisesti tärkeä, että silloin siihen voi luottaa, että sieltä löytyy vapaa-laturi, tai jos nyt vaikka sattuu siihen, että ruuhka-aikaan kaikki olisi varattu, niin tuskin tarvitsee jonottaa kauaa. Ja ehkä sen verran voisin vielä jatkaa, että meillä on siitä ihan dataakin Norjasta, että jos otetaan vaikka esimerkki, että on laturi, jos on 10 käyttäjää päivässä, ja sitten sanotaan, että jos on 10 laturia, niin nouseeko se sitten 100, jos on 10 per laturi, niin itse asiassa se ei nouse 100, eikä se jää sen alle, vaan se saattaakin nousta 120. Et siitä tulee semmoinen positiivinen kierre, että siitä tulee ikään kuin lataushubi, jonka sitten käyttäjät selkeästi omaksuu. Eli määrä ratkaisee, se tuo sen volyymin sitten siihen latauspisteelle. Niin, kyllä näin on nähtävissä, ja sitten olen jatkamassa vielä, siinä oli kaksosainen kysymys, eli toinen oli tämä latausnopeus, niin se on vähän tietysti hankalampi kommentoida, koska minusta enemmän puhutaan nyt kapasiteetista, eli on mun mielestä selvä, että niin kun mennään niin meidän kuin myös kilpailutoimista, niin mennään tämmöisiin Kempower-tyyppisiin ratkaisuihin, eli ei ole vain laturi, jolla on tietty nopeus, vaan siellä on sitten niin kun latauslaitteisto, jonka yhteisteho on 300 kilowattia, 450 kilowattia, 600 kilowattia, ja sitten on tietty määrä konnektoreita, ja se laitteisto jakaa älykkäästi sen tehon niiden autojen kesken, jotka kulloinkin on latauksessa. Joo. Meillä ainakin on niin, että aina pitää olla niin, että kaikki autot saavat virtaa, mutta sitten tosiaan se, että kuinka nopeasti autot saavat virtaa, niin riippuu siitä, että moniko auto on saman aikaan latauksessa, millä nopeudella auto kykenee ottaa virtaa vastaan, ja sitten myös tietysti siitä, että mikä on sen laitteiston kokonaisteho. Se käy myös ilmi, että kumpi rajoittaa, onko auto rajoittava tekijä vai onko se laitteisto rajoittava tekijä. Erittäin hyvä tarkennus. No, miten sitten nämä sijoitteluperiaatteet? Millä perusteella Richards valitsee nämä latureiden sijainnit? Meidän osaltani lähtökohtana hyvä huomauttaa, että meillähän ei ole omia lokaatioita, eli meillä ei ole sen tyyppinen toimija, jolla on liikenneasemia, jolloin niin kuin tavallaan meillä on kaksi lähtökohtaa. Yksi tapa tehdä tätä olisi niin, että katsotaan ikään kuin kartalta, missä on siis trafiikkia, liikennettä, mitkä on niitä paikkoja, mihin olisi niin kuin meidän mielestä perusteltua rakentaa. Mutta sitten toinen on tietysti partnerinäkökulma. Me tarvitaan partnereita, tarvitaan saniteettitilat, tarvitaan ravintolapalvelut. Ja on niin kuin hyvin keskeistä, että siinä on niin kuin hyvä partneri, kuten esimerkiksi Juustoportti. Joten kyllä se meidän sijoitteluperiaate on ikään kuin näiden kombinaatiot. Pitää löytyä molemmat, pitää löytyä hyvä partneri ja pitää olla myös hyvä lokaatio. Ja sitten sen pohjalta tietysti pohditaan vähän, että minkä kokoinen toteutus esimerkiksi on mahdollista. No, minkä takia sitten tämä Kuopion matkus on tällä hetkellä suurin julkinen suurteholatauspaikka Suomessa? No, ensinnäkin se on erinomaisella paikalla. Se on vilkkaasti liikennöity väylä. Siihen on erittäin kätevä ainakin omasta mielestäni poiketa sille alueelle. Sitten siinä on myös tietysti hieman sattumaakin, että ensinnäkin se oli nyt ensimmäinen näistä juustoporteista, mikä me kun päivitettiin suurteholatausaikaan. Ja siinä samassa kokonaisuudessahan on myös McDonald's-ravintola, joka on naapuritontilla, josta löytyy sitten vielä meidän suurteholaturi ja pikalaturi. Ja kun siinä nyt sattuu olemaan Tesla samassa, niin se on vähän sattuman yhdistelmä ja sitten sen, että siinä on loistavat partnerit ja loistava sijainti. Kolmen niin kuin tekijän yhteissumma. Eli voisin jatkaa tuohon semmoiseen, että kun me katsottiin itse tätä Kuopion paikkaa, niin me huomataan, että Kuopiossa luontaisesti kerätään kaikki etelästä tuleva liikenne yhteen ja se menee siitä läpi ja sen jälkeen se jakaantuu pohjoisessa tai toisinpäin pohjoisesta kerätään yhteen etelämpäin lähteviä. Niin näin me katsottiin sitä, että siinä pystytään, niin kuin me pystytään juustoporttina ja tietysti nyt niin kuin myös latausasemat pystyy palvelemaan aika isoa joukkoa Kuopiossa. Semmoisen, mikä voisi vielä lisätä tähän Juustoportti Kuopioon, niin minkälainen tämä latauskenttä nyt sitten käytännössä on, mikä tänne tulee? Kokonaisuutena niin siellä on siis Teslan superit, jossa on yhteensä 8 auton latausmahdollisuus. Sitten sinne tulee Rechargin puolelta tämä tosiaan kotimainen Kempower-järjestelmä, joka tulee 6 satelliitilla, eli 6 auton latausmahdollisuus. Ja sitten tosiaan tässä nyt yhdistetään, kun puhutaan alueesta, niin naapuritontilla on vielä McDonald's, josta löytyy sitten vielä 2 auton latauksen kykenevä suurteholaturi ja sitten yksi vastaava pikalaturi.
Ja juustoportin puolella vielä lisätään tähän, että sitten löytyy hidaslatausta, erityisesti hybridejä ajatellen, että siinä kohtaa, jos pysähtyy meillä syömässä, niin juustoportti tarjoaa sitten tätä hidaslatausmahdollisuutta. Montako type 2 siellä on? Kuopiosta löytyy 4 kappaletta hidaslataukseen sopivia type 2. Kun haluat palvelua, etkä punaista luuria, niin mene sivulle kivijärjetvakuuttaa.fi ja laita meille yhteydenottopyyntö. Autojen pesut, puhdistukset ja suojaukset hoitaa Pepe Carker Kuopiossa petri@bebe.fi. Okkona latauksen tarpeessa. EV-asemalta laadukkaat, Euroopassa valmistetut sähköautojen latausasemat. Valikoimissa myös latausjohdot ja muut sähköautoilun tarvikkeet. Siis aja puhtaasti, lataa helposti ja käypä kattoon tarkemmin meidän nettisivuilta evasema.fi. No mitäs sitten Sami nämä Richardsin latureiden käyttäminen ja maksutavat? Richardsilla kun on nykyään useampi loppuasiakaspalvelun tuottaja eli MSP, niin mikä tässä on teillä ollut ajatuksena? Sen verran peruttelen hieman historian asti, eli Richardsin juurethan on Fortum Charge & Driveissa. Ja alun perin hän ei ollut kuin Fortum Charge & Driven laturi, ja ainoa tapa käyttää sitä oli Fortum Charge & Drive-sovellus, tai sitten siellä oli tekstiviestillä heti maksutapa. Silloin saatiin palautetta jonkin verran myös siitä, että kun näitä järjestelmiä ei voi käyttää ristiin, että siis sitten on Fortumin laturit, jotka vaatii Fortumin sovelluksen, on jonkun toisen toimijan laturit, jotka vaatii jonkun toisen sovelluksen, ja tätä sitten niin kuin pohdittiin, että mihin suuntaan se kehitys kehittyy, kliseisesti sanottuna, ja sitten siinä vaiheessa, kun tämä julkista latauspisteverkostoa koskeva liiketoiminta yhtiöitettiin, eli se irrotettiin Fortumista, perustettiin uusi yhtiö, joka on siis Recharge, niin siinä yhteydessä tehtiin päätös, että Recharge on jatkossa avoin verkosto. Eli tarkoittaa sitä, että se ei olekaan enää vain sinne Fortumin sovelluksella tai Plugsurfing-sovelluksella, joka tuli siihen myöhemmin, vaan sitä avattiin myös muille toimijoille. Esimerkiksi siellä on EasyPark, siinä on ajatuksena ihan niin yksinkertainen, että me tiedetään, että on paljon käyttäjiä, jotka käyttää EasyParkia pysäköintin maksamiseen, eli heillä on se sovellus joka tapauksessa. Joten me nähtiin, että on loogista, että heidän on mahdollisuus sitä samaa sovellusta käyttämällä maksaa myös lataus. Sitten me nähdään, että oikeastaan tiedetään, että auton valmistajat tuo myös nämä omat loppuasiakaspalvelut, eli heidän oma sovellus, jos rekisteröidään käyttäjäksi, laitetaan luottokorttitiedot, ja myös, että laturit tulee menemään sinne auton omaan navigointijärjestelmään. Ja me nähdään, että meidän kantaisen toimijan kannalta, ja myös meidän partnerit tietysti, mitä me tätä niin kuin käytiin läpi, niin he arvosti kovasti sitä, kun me sanottiin, että me pyritään nyt ajamaan kehitystä siihen, että sit kerta kaikkiaan, kun sähköautolija laittaa navigointijärjestelmään, että menen pisteestä A pisteeseen B, niin kun se suosittelee siinä latausmahdollisuuksia matkan varrella, niin että Richardsin laturit löytyy siitä valikoimasta. Tämä on se ajatus tässä taustalla. Sä sanoit äsken tuosta, että siellä voidaan käyttää useiden operaattorien applikaatioita siihen latauksen käynnistämiseen, eli tämä roaming, niin millä aikataululla voitaisiin olettaa, että nämä suomalaiset operaattorit mahdollisestikin lisäisivät Richardsin laturit sinne omaan applikaationsa roamingilla? Me käydään jatkuvasti neuvotteluja uusien toimijoiden lisäämiseksi osaksi Richardsin verkostoa, mutta mun täytyy sanoa, että nyt ei ole tarkoituksenmukaista lähteä tässä vaiheessa arvioimaan aikatauluja, saati sitä kuka missäkin vaiheessa, vaan me julkaisemme kyllä ja kerromme tästä heti kun tuota sopimuksia on syntynyt ja tämmöinen uusi operaattori saadaan. Asia kunnossa. No miten Sami, onko sun mielestä sitten vaarana, että tämä latauksen maksaminen usean eri palveluntuottajan kautta aiheuttaa jonkinlaista sekaannusta tai hämmennystä käyttäjissä? Valitettavasti näin on havaittu, eli olemme saaneet palautetta niin esimerkiksi näiltä julkisilta foorumeilta, mihin jo aiemmin viitattiinkin, siellä on ollut keskustelua, käyttäjät on kokeneet, että se ehkä sekavaksi tai vaikeaksi, että saattaa olla vaikka tilanne, että koetaan, että no mikä näistä minun pitäisi valita, että ikään kuin, että kyseessä on kuitenkin monille niin kuin matalan mielenkiinnon tuote, että halutaan vaan ladata ja jatkaa matkaa, niin se, että jos pitää alkaa valita useista, niin se saataan kokea hieman raskaaksi, kun taas sitten toisaalta se malli, että on vain yksi, niin se on ainakin simppeli, että yhdestään tietysti helppo valita. Tämä on asia, mitä me nyt niin kuin aktiivisesti seurataan, ja viimeksi eilen laitoin kollaasin tästä palautteesta, käänsin sen englanniksi, laitoin sen meidän sisäisesti eteenpäin, ja pohditaan, että mitä ratkaisumahdollisuuksia tähän voisi olla.
se täytyy sanoa, että muilta markkinoilta, joissa esimerkiksi luottokorttimaksua on otettu jo laajalti käyttöön, niin me ollaan kuultu, että sen käyttöaste on noussut hyvinkin korkeaksi. Se ei suoraan poista tätä valintaongelmaa, mutta toisaalta semmoiselle, joka esimerkiksi ei ole yhdenkään auton valmistajan palvelun tai EasyParkin rekisteröitynyt asiassa, vaan haluaa vain maksaa, niin tämä saattaa kyllä olla tosiasiallinen ratkaisu aika monellekin käyttäjälle. Niin kun se luottokorttimaksumahdollisuus joskus saadaan näin latausasemien yhteyteen tuotua. No mikä teillä on tavoite, että milloin tämä luottokortti kautta lähimaksu tulee Recharge'in latureihin käyttöön? No siis tahtotila on tuoda se mahdollisimman nopeasti, mutta se on meille hankala asia siitä, että tässä tapauksessa se, että ollaan oltu pioneeria rakennettu tätä verkostoa vuodesta 2011 lähtien, niin se on myös rasite, koska fakta on, että niitä ei voi niitä terminaaleja vanhoihin, eli olemassa oleviin latureihin asentaa. Niihin ei voi porata menettämättä CE-merkintää. Ne on suurtehoelektroniikkaa, ne pitää olla vesitiiviitä. Eli tämä on se haaste, jos lähtisi tyhjältä pöydältä rakentamaan, olisi helppo tuoda laitteisto, mikä mahdollistaa KVH-hinnoittelun, missä on luottokortin lukijat. Mutta tosiaan se, että saataisiin koko verkoston tasolla ikään kuin jalkautettua, niin se on haaste. Ja sitten taas, jos lähdetään niin päin, että lähdetään muutamasta kohteesta liikkeelle, niin voin kuvitella, että aika nopeasti tulee sitten kysymyksiä, että koska saadaan sitä myös muihin. Käsittääkseni Kempoverilla on tämä tuki olemassa, niin onko teillä sitten tarkoitus jossain vaiheessa jälkikäteen lisätä näihin Kempoverin järjestelmiin korttimaksu? Hyvin mahdollisesti. Tätä tutkitaan parhaillaan. Sen verran voi avata, että niin kuin, ei varmaan ole realistista, että kaikkiin latureihin, vanhoihin latureihin saadaan. Enkä tiedä, onko se tarkoituksenmukaistakaan, jos meillä on kohde, jossa on yksi AC-laturi tai pikalaturi, joka alkaa olla elinkaaren loppupäässä. Mutta nyt jos puhutaan vaikka Kempowerista, niin silloinhan puhutaan mittavasta toteutuksesta yleensä uudesta suurteholatauskohteesta, niin kyllähän on loogista, että jos se johonkin näihin vanhoihin aletaan tuomaan, niin niistä kannattaa aloittaa, missä siinä saadaan ikään kuin isoin impakti, eli tarkoittaa sitä, että ne on suosittuja lokaatioita, missä on eniten käyttäjiä. Niin vaikka ei saataisiin joka lokaatiota, mutta jos saataisiin vaikka niin, että 80% meidän niin kuin tapahtumista olisi mahdollista teoriassa maksaa luottokortilla, niin mä näkisin, että se olisi jo niin kuin mittava parannus nykyiseen. Ilman muuta. Sä tuossa aiemmin mainitsit tästä, että jokaisella tai monella autovalmistajalla on olemassa oma applikaatio tai kortti, jolla sen voi sen latauksen maksaa, niin onko sulla heittää mitään lukuja siitä, että kuinka moni maksutapahtuma käytännössä tapahtuu näillä esimerkiksi Volkswagenin WeCharge-kortilla tai muulla vastaavalla? Ei ole katsomatta meidän dataa, mutta isossa kuvassa täytyy sanoa, että kyllä markkina muuttuu aika hitaasti. Fakta on kuitenkin, että 10 vuoden aikana aika moni on sähköautoilija on ehtinyt jo rekisteröitymään esimerkiksi Fortune Charge & Drive jäseneksi ja tilaamaan tämän RFID-tunnistuksen, jolloin heille se on tietysti aika luontevaa ja helppoa käyttää lataamisen tätä RFID-lätkää. Mutta sitten jos me aletaan katsomaan niin kuin uusia sähköautoilijoita, niin mä oon aika varma nyt katsomatta lukuja, että siellä se on huomattavasti suurempi. Eli heillä alkaa olla jo sit paljon enemmän vaihtoehtoja ja sitten ei ehkä olekaan enää samanlaista mielenkiintoa rekisteröidä muiden palveluiden käyttäjäksi kuin vaikka sen auton, johon nyt käytännössä rekisteröidytään kuitenkin, koska sitä sovellusta nyt käytetään sen auton hallintaan niin monella tavalla. Et tässäkin ehkä pitäisi erotella niin kuin uusi markkina ja vanha markkina, mutta tarkkoja lukuja en pystynyt antamaan. Okei. No sitten tämä hinnoittelu, mikä on vähän sellainen ikuisuuskysymys. Tästä puhuttiin silloin vuosi sittenkin, että tämä kilowattitunti perusteinen hinnoittelu on se, mitä ihmiset monesti kyselee ja perään kuuluttaa. Ja silloin jo tuli selväksi, että näihin vanhoihin latureihin niin sitä ei yksinkertaisesti voi saada, niin kuin sinä äsken sitä mainitsit. Niin nyt kun tulee näitä uusia laitteita, esimerkiksi Kempoveri, niin osaatko tai haluatko kommentoida, että onko tulossa hinnoitteluperusteeseen muutoksia lähiaikoina niillä latureilla, missä se on teknisesti mahdollista? On selvä, että kilowattituntiperusteiden hinnoittelu tulee. Se on sähkön mittayksikkö, siihen on oikeastaan kahdesta suunnasta iso paine, eli markkinoilta. Se tiedetään kuluttajatutkimuksista, että sen he haluavat. Näin myös monet toimijat jo tekevätkin, varsinkin ehkä ulkomaisilla markkinoilla, jossa ei ole vastaavaa niin kuin mittarointivaadetta. Ja sitten tietysti toinen paine on ihan regulaatiokin, että se saattaa myös tulla sitä kauttakin siirtymäajan puitteissa, että nämä laturit on pakko hinnoitella niin, että se on kilowattituntiperusteista. Sanoisin niin, että nyt ollaan tilanteessa, jossa lähes kaikilla, ellei kaikilla suurteholaturivalmistajilla on valikoimissaan mittarit, jotka on myös sertifioitu niin, että ne on Suomessa hyväksyttäviä. Eli nyt hankittaviin laitteisiin on mahdollista, kun ne aikanaan asentaa, niin määritellä hinnoittelu niin, että se on kilowattituntipohjaista. Vanhempien latureiden osalta siinä on tosiaan tätä retrofittausta tai jälkiasennusta,
töitä niiden mittareiden osalta. Oikeastaan ehkä vähän samalla tavalla kuin aiemmin puhuttiin tuossa korttimaksamisesta, niin tullaan tutkimaan sitä mahdollisuutta, että jälkiasennetaan tarvittava mittaristo, jotta voidaan sitten siirtyä kilowattitunti hinnoitteluun. Ja tosiaan, niin kuin tuossa aiemmin viittasitkin, niin tässäkään 100% kattavuus ei ole realistista. Että on vanhaa laitekantaa, johon sitä ei voida tuoda, mutta uusiin voidaan ja osa olemissa olevista voidaan. Tai niihin voidaan tehdä jälkiasennuksia, jotka tämän hinnoittelun mahdollistaa. Nyt kun tämä sähköautojen latausmarkkina on jatkuvasti kasvamassa, niin onko Suomeen syntymässä hintakilpailua eri toimijoiden välillä? Täytyy sanoa, että siitä on varmasti joitain viitteitä nähtävissä, ja myös se täytyy todeta, että hinnoittelu on varsin erilaista meillä kuin mitä se on vaikkapa Ruotsissa ja Norjassa. Se juuri Circle K julkaisi hintansa Ruotsissa ja Norjassa, ja ne olivat hyvin, hyvin erilaisia kuin mitä hintoja meidän markkinoilla on nyt nähty. Mutta muilta osin niin en tietysti kilpailijoiden hinnoitteluun ota kantaa. No, nyt kun kerran otit puheeksi, niin minkälaista hintaa siellä Ruotsissa ja Norjassa on tarjolla? Tässä tapauksessa, minkä viittasin, siinä oli muistaakseni 3 kategoriat, yritys, asiakas, heti maksu ja rekisteröitynyt, mutta esimerkiksi tämä heti maksu, niin tässä oli reilu 60 senttiä kilowattitunti pikalatauksessa ja myös AC-lataus oli reilu 50 senttiä, eli huomattavasti arvokkaampaan kuin mitä nyt useammalla toimijalla Suomessa tällä hetkellä on nähtävissä. Suomen markkina kuulostaa paljon mukavammalta. Sellainen kysymys vielä, Sami, tähän hintapuoleen ja maksamiseen. Onko täällä tulossa jonkunlainen ratkaisu yritysasiakkaille? Otetaan esimerkkinä vaikka Seppo, työsuhdeautoilija, joka maksaa lataukset firman luottokortilla. Niin onko teillä tulossa joku tämmöinen järjestelmä, että saisi yhteen vedon kerran kuukaudessa vaikka sähköpostiin, missä selviäisi kaikki lataukset ja se toimisi sitten kuittina, jonka voi pistää matkalaskuun tai kirjanpitoon? Erinomainen kysymys. Mä luulen, että kukaan meistä ei tämän tarpeellisuudesta ole eri mieltä, että kukaan ei varmasti tykkää yksittäisiä suht pieniarvoisia kuitteja säilyä kuukautta ja kerätä niistä itse kollaasia. Tähän tulee ratkaisuja meidän partneriverkoston kautta. Esimerkiksi Plugsurfingin kautta on mahdollista saada kuukausilaskutus. Yrityspuolella mä näkisin, että todennäköisin väylä tähän on leasing-yhtiöt, eli käytännössä tässä minusta referenssitapaus on nämä polttonestekortit, eli Suomessahan on käytännössä varmaan kaikilla näillä polttonesteiden jakajilla on heidän yrityskortti, jonka kautta sitten laskutus saadaan koottua ja avoimen autoilun tapaus tietysti kohdistettua suoraan yrityksille, niin vastaavan tyyppinen malli sähköauton lataukseen. Joo. Tämän osalta tehdään töitä muun muassa leasing-yhtiöiden kanssa. Mulla on itselleen henkilökohtainen kokemus nyt latauksen maksamista luottokortilla. Kävin erään pienemmän toimijan pikalaturilla ja siihen oli tullut nyt käyttöön korttimaksu. Ja mä maksoin sen latauksen, näytin siis korttia lähimaksupäätteelle ja se ilmoitti, että kiitos, nyt tehty katevaraus 20 euroa ja käynnistettiin sitten lataus siitä. Ja kun tulin takaisin autolle, lopetin latauksen, niin mulle ei missään vaiheessa selvinnyt, mitä se lataus maksoi. Eikä mulla ole vielä tänäkään päivänä tiedossa, että miten mä saisin siitä mahdollisesti kuitin. Tämä nyt oli tämmöinen aiheeseen liittyvä referenssikeissi, joka ei mennyt ihan niin kuin elokuvissa, joten tässä on varmastikin harjoittelun paikka ihan kaikilla. Tietysti täytyy ottaa huomioon, että tämä on aika niin kuin uusi asia, tämä latauspisteiden nopea kasvu ja erilaiset maksutavat. Että kyllä mä luulen, että me muutaman vuoden päästä ollaan huomattavasti paremmassa tilanteessa. Aika innovatiivisia ja nopeasti muuttuvia ja kehittyviä yrityksiä tässä ympärillä pyörii. Kehitys kehittyy. Joo, jos tuohon sanoksi tämä jatkaa Niklaksen kommenttiin, niin uskon työhön myös ja uskon myös siihen, että kyllä toimiala kykenee myös aidosti kehittymään. On myös ollut niin kuin keskustelu, josta nostetaan esiin, että tarvitaan regulaatioa, koska toimiala ei itse saa tätä ikään kuin riittävän selkeäksi ja helpoksi ja luotettavasti toimivaksi kuluttajalle, mutta aidosti tässä on myös niitä syitä, että tässä on kerta kaikkiaan uusi toimiala, niin nopeasti kehittyy teknologia niin autonvalmistajien kuin laturinvalmistajien puolesta ja nämä digitaaliset palvelut, mutta kyllä siellä niin kuin vahva paine on kuluttajilta siihen, että palveluiden luotettavuuden ja helppokäyttöisyyden on parannut vielä nykyisestä tasosta. Ja mä niin kuin vakaasti uskon siihen, että kyllä tämä on nyt se suunta, mihin tullaan niin kuin lähivuosina panostamaan ja saadaan myös selkeitä tuloksia sen osalta aikaan. Joo, kyllä. Mielestäni loistava esimerkki on tästä se, että auton valmistajat on onnistunut sopimaan, että käytetään samanlaisia, niin kuin suurimmaksi osaksi samanlaisia, että ei ole olemassa esimerkiksi 30 erilaista lataus
pistoken mallia, ja jos niin olisi, niin mä luulen, että sähköautot ei tätä vauhtia niin kuin kasvaisi, ja varsinkin se aiheuttaisi infralle paljon ongelmia. Mä voisin vielä tuohon jälleen itse jatkaa Niklaksen kommenttiin siltä osin, että myös yksi tavallaan merkittävä askel, mikä nyt nopeuttaa latauspisteiden rakentamista ja myös helpottaa sitä kustannuspuolta, on se, että jos meillä Euroopassa päästään siihen, että jatkossa rakennetaan niin kuin pika- ja suurteholatausta vain CCS-standardin mukaan. Et selkeästi meillä on nyt muotoutumassa yksi eurooppalainen standardi, minkä autonvalmistajat adoptoi. Se haaste, mikä vielä on, on tietysti se, että ei ole saatu standardisoitua sitä, missä latauspistoke fyysisesti siinä autossa sijaitsee. Se aiheuttaa itse asiassa yllättävän paljon haasteita, jos niin kuin suht ahtaisiin tiloihin pitää suunnitella latausinfraa. Ja konkreettisesti tarkoittaa muun muassa sitä, että siellä pitää olla todella pitkät kaapelit, ja sitten siinä taas tulee tiettyjä haasteita sen kaapelihallinnan osalta. Että tämä on tietysti ainoa sellainen harmillinen, että jos toivellistaa saisi esittää, niin sen kun saisi vielä jollain tavalla standardisoitu, että se olisi kaikissa autoissa suunnilleen samassa kohdassa se latauspistoke, niin se olisi kyllä merkittävä edistysaskel. Se helpottaisi erittäin paljon. Mikäs on Samin oma mielipide tai näkemys? Mikä on sinun mielestä paras paikka auton latausportille? Mulla itse asiassa ei ole tähän niin vahvaa mielipidettä, mutta jos nyt jotain pitää sanoa, niin mä laittaisin sen sinne, missä se on Tesloissa. Se tuntuu toimivan aika hyvin esimerkiksi supereilla. Tismalleen samaa mieltä. Ja Volvo ja Polestar, niissähän on myös siellä vasemmassa takanurkassa. Se on mun mielestä tutkittu, että se on jopa turvallisinta se, että sä peruutat hiljaksensa niin kuin sen tullessaan sinne, peruutat seinän viereen tai latauspisteen viereen, ja sitten sä pystyt lähtemään etuperin, kun se, että sä lähdet peruuttamaan sinne autovirtaan ja ihmisvirtaan, oletettavaan autovirtaan ja ihmisvirtaan päin. Juuri näin. Se on ylivoimaisesti turvallisin tapa, ja mun mielestä ainoa oikea tapa parkkeerata auto on peruuttaa ruutuun. Olen oppinut sen kantapään kautta aikoinaan. Hei, vielä muuten semmoinen kysymys. Mikä on Samin näkemys jatkoa varten, ja onko Juustoportissa jo käytössä läpiajettavat latauspaikat? Näkemys on se, että aina kun mahdollista, niin pyrimme niitä tekemään. On niin kuin toisinpäin käännettynä, niin miksi ei? On niin kuin, siitä ei kerta kaikkiaan ole mitään haittaa kenellekään yhdellekään sähköautoilijalle, mutta merkittävä hyötyhän siitä nyt on kaikissa niissä tapauksissa, joissa peräkärry. Juustoporttiin niitä tulee. En nyt täsmennä vielä tässä sen tarkemmin, että mihin kohteisiin. Aina voi tulla viime hetken muutoksia. Joo. Yksi haaste, mikä joissain tapauksissa on, niin niillä joudutaan ottamaan 6 ruutua. Eli jos vaihtoehto on niin, että laitetaan ruutujen päähän, niin vaikka 4 ruutua riittää, mutta se, että saadaan läpiajettavaa, niin joudutaan ottaa ikään kuin keskikaistaleelta 2 pysäköintiruutua, jotta saadaan sitten 4 läpiajettavaa latauspaikkaa. Eli siellä on ihan tämän tyyppisiä konkreettisia seikkoja, mikä pitää huomioida. Eli pysäköintitilan rajallisuus. Kyllä, koska silloin jos sillä sähköautoilla on kärry perässä, niin hän varmasti toivoo, että latauspaikat olisivat läpiajettavia. Tänä päivänä suurin osa valitettavasti ei ole, mutta uskon, että jatkossa tämä lisääntyy, ja en epäile hetkeäkään sitä, etteikö tämä olisi Richardsilla ja kaikilla muillakin operaattoreilla tiedossa. Mutta tämä on semmoinen asia, mistä mä haluan aina pistää painetta latausoperaattoreille, että jatkossa niin siihen keskityttäisiin, kiinnitettäisiin huomiota enemmän kuin aiemmin. Tähän ehkä vielä semmoinen lisäkommentti. Tämä saattaa tietysti suututtaa joitain henkilöitä sähköautofoorumeilla, jos sattuvat kuulemaan, mutta niin kuin, mä uskon, että tässähän markkinakehitys tulee puoltamaan tätä, eli tarkoittaa käytännössä sitä, että mitä enemmän sähköautoja, sitä parempia latauspaikkoja niille myös saadaan, koska konkreettisesti, jos ajatellaan meidänkin partnereita, niin pitää kuitenkin muistaa, että eihän heidän asiakkaat ole vain sähköautoilijoita, vaan heidän kannalta on aika toissijasta, millä käyttövoimalla vaikkapa hampurilaisravintolaan tai Juustoportille se asiakas tulee, kunhan se sinne tulee, eli siinä pitää huomioida tietysti tämä kokonaisuus, ja edelleenkin mitä isommaksi niin kuin sähköautoilijan osuus heidän asiakasvirrasta kasvaa, niin sitä myötämielisempiä uskon, että niin meidänkin lokaatiopartnerit on sille, että saadaan niin kuin entistä isompia ja parempia sijoituspaikkoja näille latureille. Se ehkä mikä tuohon tälle kiinteistön omistajana, niin halusin lisätä tuohon myös sen huomioon, että joissain kohtaa se on kysymys osittain myös siitä, että mihin se on mahdollista vetää. Että jos siellä kulkee puhelinliittymät, siellä on bensapumppuja, siellä kulkee datayhteyksiä, siellä on maalämpöputkia ja kaikkea muuta,
niin silloin tavallaan se todennäköisesti se muuntamo tulee tontin reunalle ja sitten katsotaan siitä, että lähdetäänkö tekemään tämmöistä riskialtista 100 metrin vetoa, jossa joudutaan katkaisemaan useita esimerkiksi dataliittymiä tai muita vastaavia, niin silloin ehkä usein todetaan, että se on kustannuksien kannalta, niin tämä kulma on se paikka. Nyt sitten tulee niinku mielenkiintoista, että jos aletaan tekemään niinku tämmöisiä uusia paikkoja, niin totta kai se otetaan siinä kohtaa huomioon. Ja heti siinä, ennen kuin asfaltit on laitettu ja muuta, niin mietitään järkevästi, että kuinka tämä tullaan tekemään. Että tietyllä tavalla, että Jalasjärven liikenneasema on yli 30 vuotta vanha, ja siellä on, jos jonkinlaista putkea siellä maan sisällä, niin kyllä se vähän aiheutti vaivaa valita, missä ne latauspisteet on. Kyllä. Vieläkö on jotain, mitä pitäisi lisätä? Juustoportin puolelta ehkä haluaisin vielä tähän loppukaneettiin sanoa, että tämä on niin kuin oikeasti tosi mielenkiintoista seurata, että toimiala, jossa tapahtuu äärimmäisen paljon ja ihmiset oppii uutta, tulee mielenkiintoisia autoja, tulee latausinfraa ja muuta, niin tässä on oikein mukava olla tässä muutoksessa. Toivottavasti voi sanoa jopa, että vähän niin kuin aallonharjalla mukana ja ollaan sitten valmiita palvelemaan teitä, että toivottavasti mahdollisimman moni sähköautolija meillä pysähtyy. Minä lupaan pysähtyä kyllä, kun Kuopion ohi ajelen tai Kuopissa käyn. Valtavan suuret kiitokset meidän pääsponsoreille. Kiviarvet vakuuttaa.fi, EV-asema Jussi Jaurila. Lisäksi suuret kiitokset meidän sponsoreille Matti Jouhkimo ja Heikki Silvennoinen sekä muut patronit Harri Ruuttila, Oskar Carson, Ari Laakso, Harri Jokinen, John-Erik Sivula, Jukka Alander, Jussi Hietala, Miika Haapala, Mika Reinikka, Nikolas Lehto, Olli Vähätalo, Sauli ja Samuel Jusliin, Tatu Laine, Timo Ruokolainen ja Vikke Niskonen. Kiitos. Kiitos oikein paljon Niklas, kiitos oikein paljon Sami, kiitos kuuntelijoille ja ollaan äänessä. Moi moi. Kiitoksia, moi moi. Kiitos, moi. Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista.